Otetaan tuosta ruokatupakkia. Pistähän kameri huulle. Noniin. Siinä on sytkäri tässä. Mä olen monen sankin tempeä. No, Besse. No, Besse. Mistä? Mistä? No, Besse. Mihin se hävisi? No mikä vitun aukko tähän tuli, mikä veetämä liekkää? Ei se toiminut. Tuli tämä aukko tähän. Missä se liekki meni? Miten se voi minun mahdollista tulla tähän se aukko tähän? Ja... Missä se on? Missä se on? Missä se ei toiminut tämä tupakakäynnissä. Niin missä se on? Tuot uudelleen. Nyt. No niin. Älä puhalla nyt. Ei minä laitan. Laitan. Älä puhalla. Ei. Imee sitä vittu. Laita huuleen, älä ota poikkea sitä ennen. No missä nyt se siinä on joukon 42 päivää riipannut. Pottukoirakom donasi kivat 5 euroa. No niin. Vittu se. Heilu saatana, se on pulumpia saatana. No nyt on vielä. Jos nyt ei onnistu, niin sinä saat itse saatana käynnissä se tupakka siitä perkele. Noniin. Pohjoisempi lahjoitti 1 suvin. Tässä on Jouko Kärkkänen, kun on 42 päivää putkella. Ei saa tupakkia pietty huulussa. Ota itse, sytyt kotapa itse. Minä nyt tuohon sykkään kosken vähän aikaa. 42 päivää riipänin juopaa. Jollainpä se tupakki kunnolla huulussa. Kiuruveeltä kotoisin. Ai, otapa nyt itse. No. Hyvin sytty. Joo, mutta sokin. Hyvin koirahan nyt esitetty se tupakka. Rauhassa. Ei syttynyt kokonaan. Puoliksi mä. Nyt. Mitenkin se äsken vaan päätti? Mitä? Sulla äsken vaan päätti käät, kun olet sytytty sen tupakki. Päätti vittu. Käät mä päätti, kun olet sytytty se tupakkia aikaisemmin. Vasta vittu. Kyllä se itekin huomasi. Mikä käsi? Näin. Ja ei tullut mitään.